Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ja tervetuloa MTV30 uutisiin. Tänään meillä aiheena avoimuus. Meillä juuri tässä linjalla reporteri Eetu Saarentaasta kertoo meille kohta avoimuudesta. Eetu! Mitä? Joo, iltaa vain minunkin puolestani. Minä olen uutisreporteri Eetu Saarentausta ja tällä hetkellä me ollaan täällä paikallisella pyöräparkkipaikalla. Ja siellähän onkin paikallinen yrittäjä jo valmiina. Katsotaanpas, olisikohan hänellä pieni hetki aikaa. Hei! Joo, terve, olisiko sulla hetki aikaa puhua avoimuudesta? No justaan tosta pyöräluko auki. Jaha. Ei mulla oikein. Jaha, tää ei ollut sun oma pyörä, mutta kauanko sä oot tätä hommaa tehnyt? Oon nyt tässä pari vuosikymmentä tullut tehtyä tässä. No niin, se on hieno homma. Se on miten niinku muuten, että minkälaisia ihmiset on sun mielestä? Onko ne tarpeeksi avoimia nykyään? Joo, siis kyllä nää osaa jättää pyörälukot hyvin sille auki. Niin joo, se on Hyvää iltaa. Täällä reporteri Niko Veikkonen paikan päällä ottamassa selvää avoimuudesta. Olisiko tää hetken aikaa mun avoimuudesta? Vittu hetkellä paljon vittu! Tämä selvä, Niko. Tässä vielä lopuksi meidän katselijoidemme lähettämä kuva meille.